tuskin jokainen kilpailija on siis tuttu kasvo täältä Pajulahti Games-tapahtumasta. Vähintään pari vuotta näissä kisoissa on käynyt, pisimmillään jo toistakymmentä vuotta, kuten esimerkiksi Harri Kauppila on täällä suurin piirtein siirtää postinsa tammikuisin tänne jo. On todella tuttu hahmo täällä Nastolassa. Mies tosiaan kuuluu myös tuohon paralympiajoukkueeseen paravoimin noston osalta ja onkin ainoa kilpailija niissä karkeloissa. Hän on kokenut kisaaja täällä Suomessa, mutta sen lisäksi myös on osallistunut paralympialaisiin, käynyt myös EM- ja MM-kilpailuissa ja saanut myös kokemusta ja näkemystä ulkomaan kilpailuista. Kävin tuossa hieman haastattelemassa. Täällä oli tosiaan aamu 9, vartti yli 10 oli punnitus tuolla ja sieltä muutaman kilpailija. Osa oli sen verran vikkeliä, että lähtivät kovaa vauhtia karkuun, kun kerroin, että haluaisin haastatella, niin eivät olleet kauhean innokkaita sitten haastattelutuokioon, mutta muutaman henkilön sain siitä napattua hieman väkisinkin, sanotaanko suoraan estin liikkumisen ja no ei sentään, huumoria, mutta tosiaan muutama osallistuja siihen sitten jäi mukavasti juttelemaan kanssani. Yksi näistä oli Harri Kauppila ja hän kertoili tuossa, että kyseessä on hänen termeen, sanotaanko tieteellinen ihmiskoe. Ja hyvin stressittömällä ololla lähtee kisoihin ja aika lailla ulosmittaamaan vaan sen tämänhetkisen kisakunnon. Ei hirveästi tulostavoitteita, haluaa vaan pysyä kisojen jälkeen ja kisojen aikana terveenä, ei loukkaantumisia ja saada vaan semmoinen yleinen hyvä fiilis ja sitä kautta saada taas uutta höökiä arkitekemiseen. Harrilla kuulemma ollut hieman totuttelua uuteen treeniohjelmaan, jota nyt on toteutettu semmoinen 6-7 kuukautta ja mies sanoi, että kun 15 vuotta on menty samalla ohjelmalla, niin kuulemma sen verran järpää on, että pikkusen on hakemista, että pääsee totuttelemaan uusiin vippoihin, mutta niinhän se on itse kullakin. Jos 15 vuotta se on jo kohtuullinen matka, että kyllä siinä sitten niin ymmärrän täysin, että se muutos ei tapahdu hetkessä eikä kahdessa. Mutta tosiaan Harri lähtee hyvin avoimin mielin ja tosiaan terveys edellä ja semmoinen ehkä mentaalipuoli edellä. Eli haluaa vaan saada sitä hyvää fiilistä ja saada täältä selotteita positiivisia tuntemuksia ja elämyksiä ja mukavasti rautaa ylös ja sen tuomaan sinne arkeen, jotta sitten taas uusi treeni maistuu entistä väkemämmin. Kauppilaan seuraava sitten kova kisakaveri Piipponen oli myöskin siinä mukavasti juttu tuulella. Janne Piipponen viime vuonna osallistui MIET 97 ja nosti kiitettävät 185 kiloa romua ylös ja katsotaan mitä tänä vuonna tapahtuu. Piipponen oli huomattavasti puheliaampi ja hän oli valmis kisaamaan. Nyt on tultu nostaa romua eikä kaivaa venää niin sanotusti. Että olisi kiva saada ihan Suomen ennätys sanoa suoraan, että nyt niin kuin haetaan ihan oikeasti kovaa tulosta. Ei kiinnosta mikään semmoinen niin kuin pieni nysvääminen niin sanotusti. Eli siinä mielessä hieman eri lähtökohdat näillä herroilla, mutta jokainen aina kamppailee siihen omaan ja peilaa siihen omaan suorituksiin. Ja tosiaan Kauppila, hänelläkin ajatukset on sitten myöskin varmasti näissä kansainvälisen tason kilpailuissa ja siellä lähtökohtaisesti nämä SM-kisat on hieman semmoinen niin sanottu välietappi tietyllä tapaa. Toki tärkeä osa kilpailua kalenteria myöskin totta kai tapahtumaa arvostetaan, mutta KV-kisat on sitten aina KV-kisat ja sieltä haetaan niitä näkymiä sitten enemmänkin. Mutta Piipponen oli sitä mieltä, että nyt lähdetään hakemaan tänä vuonna Suomen ennätystä Tuomarit ja varmistajat, seuraava kilpailu. Herralle käy. Ottakaa paikkanne. Sitten pistetään vähän eri lukemia taulua. Äsken oltiin 90 Vartiaisen kohdalla. Seuraavaksi tosiaan tulee Harri Kauppila.
miehet 88 kiloa ja 172 tauluun. Viime vuonna Harri Kauppilan tulos oli 165 kiloa, joten sinne pistetään nyt sitten semmoinen 7 kiloa lisää. Se on ihan mukavasti, kun ajatellaan, että myös kommentoi, että tämä on tämmöinen pienimuotoinen ihmiskoe, että katsotaan mitä tapahtuu uuden treeniohjelman jälkeen. Ja nyt Harri Kauppila saapuu paikalle ja ensimmäinen yritys 172. Ja kyllä, 3 valkoista lippua ja 172 taulua, ja nyt kun Harri Kauppila on ilmoittautunut pelipaikoille niin sanotusti, ei siinä sen ihmeempiä. Vähän pistää piiseen, mutta 7 kiloa enemmän kuin viime vuonna lähti ylipäätään, ja onhan tässä jotain. Mies tulee vähän niin kuin kokeilemaan, mitä tapahtuu, kun puoli vuotta harjoiteltu uudella treeniohjelmaa, ei sen suurempia tavoitteita, ja päälle 170 taulua. Asia selvä. Seuraavaksi Harri Kauppila, 178 kiloa taulua, 172 nousi ja nyt pistetään sinne 6 kiloa lisää. Kovin tuiman näköinen on miehen ilme, kun tuota kattelee lämpiöstä, että ei hirveästi hymyilytä. Nyt ollaan niin kuin tosi kyseessä, 178. 178 kiloa, 178 kilogrammaa. Ja 3 lippua nousi ja kyllä se sieltä tuli ylös. 178 kiloa Harri Kauppila. Siinä on vahvaa tekemistä kyllä miehellä, ei voi muuta sanoa ja niin se pitää ollakin. Erittäin hienoa. Hyvä Harri. Ei muuta kuin uusia lukemia tauluun vaan. Nyt pikkusen huilia ja hieman tuota punaa kasvoilta, kun saa pikkusen kevyemmäksi sitten ihan niin pahasti punotte. Hyvä jatkaa siitä eteenpäin. Harri Kauppila tosiaan, hänellä näitä Suomen mestaruusrynkylöitä kyllä löytyy kotoa niin paljon, että minä en osaa sitä lukumäärää sanoa sakseksi. Ja se on jo semmoinen lukema, että siinä menee kyllä, siitä on jo jonkin verran kyllä. Ereissä, eli ensimmäisenä Harri Kauppila, 88 kiloa. Seuraavaksi pistetään 183 tauluun. Harri Kauppilan viime vuoden kisojen tulos 165, joka on jo aikaa sitten mennyt murskaksi. 183 on nyt 182, 178 ja sitten sinne laitetaan nyt vielä 5 lisää, 183.
Ja Boris Laulin, onko valmis? Harri Kauppila, 183 kiloa, viimeinen nosto hänellä kolmas. Ja nyt lähtee kolmatta kertaa mies tuohon penkille ja 183. Siinä on valtava kehitys verrattuna viime vuoden 165 tulokseen. Ja tuo ei lähtenyt ylös. 183 ei lähde, mutta 178 kiloa. Se on 13 kiloa enemmän kuin viime vuonna. Varsin kelpo tulos. Mies, joka lähti semmoitteella, niin kuin sanotaanko, ajatuksella liikenteeseen. Uusi treeniohjelma on käynnissä. Ollut semmoinen 6-7 kuukautta. Ei sentään loukkaa itteensä hieman irvistelee. Miehet 88 kiloa. Kentälle 88. Tuloksella 78 kiloa. 178 on tämän päivän tulos. 181 taisi olla muistaakseni tuo viimeisin. Se jäi vaiheeseen niin sanotusti, mutta mies lähti niin sanotusti ihmiskoe ajatuksella tähän kisaan. Ei sen suurempia odottamuksia. 178 varsin kunnioitettava tulos ja siitä pistetään Harrillekin rynkylää kaulaan. Voi tiedä kuinka monetta kertaa. Nopea mitalia siitä pistetään seuraavaksi. Ja sitten Ilmari Aaltonen. Then you have men's 97 kilograms category.